No niin, hyvää päivää. Jari Lämsä, KIHU, johtava asiantuntija seuranta- ja arviointi- ja yhteiskuntatieteet. Ja tänään tartutaan aiheeseen kunnat ja urheilu. Organisoitu urheilu, aika paljon puhutaan valtion liikuntabudjetista tai muista, mutta nyt on toteutettu selvitys, jossa on selvitetty kuntien ja urheilusuhdetta, minkälaisia tukimuotoja kunnat kohdentaa urheiluun, miten ne toimii ja miten se urheilu näkyy kuntien strategioissa. Ja tämän selvityksen tekijöinä on mun lisäksi ollut KIHUlta Akseli Holopainen ja sitten Pasi Mäenpää, yrittäjänä toiminut kaveri. Ja tässä oikeastaan tämän esityksen tiivis runko, eli ensin vähän hankkeen taustat, sitten yksinkertaisesti ja lyhyesti mitä tehtiin, tulokset ja lopuksi mitä ajatuksia herättää. Ja tuossa oikealla puolella on toi Lempäälän kunnan logo ja myös sitten Lempäälän brändätty versio siitä, ja tämäkin liittyy vähän, palataan lopussa tähän asiaan, että meillä on olemassa tämmöinen julkinen kunta, virallinen kunta, ja sitten meillä on markkinoilla toimiva tai brändätty kunta, jotka on kaksi vähän niin kuin eri ulottuvuutta siinä nykypäivän kunnassa. Mutta miksi tämmöinen hanke? Ensinnäkin julkisuudessa kunnat ja urheilu on totta kai mediassa jatkuvasti esillä. Kunta tukee urheilijoita, joukkueita, kunta rakentaa olosuhteita. Yleensä lajit haluaa enemmän kuin mitä sieltä saa, haluaa laadukkaampia olosuhteita. Tilat meinaa loppua kesken. Kunta tukee urheiluseuroja, erilaisia urheiluorganisaatioita monella tavalla. Ja ehkä nykyään uutena, ei nyt niin uutena, mutta edelleen vahvemmin esiin noussut on se, että erilaiset tapahtumat tuottaa kunnalle brändiarvoa, myös taloutta. Ja välillä tietenkin kunnan ja urheilun ja eri urheilutoimijoiden suhteessa on ongelmia, tulee konkursseja tai olosuhteet hajoaa. Eli suhde kunnan ja urheilun välillä on hyvinkin monimuotoinen ja oikeastaan aika lailla suomalaisen urheilujärjestelmän ytimessä. Eli jos me sitä taustaa katsotaan vähän, niin kunnat, joita Suomessa on yli 300, panostaa urheilun ja liikuntaan yli miljardin vuodessa rahaa, kun vastaava summa valtion liikuntabudjetti on noin 150 miljoonaa. Se mitä vielä tähän liittyy nykyistä on, että kunnat tukee urheilua, siinä on esitetty summa noin 50-60 miljoonaa avustuksia seuroille, antaa olosuhteita ilmaiseksi käyttöön. Ehkä sekä kunnissa että urheilussa molemmissa on tietyllä tavalla eriytyminen käynnissä. Eli kunnista on lähtenyt sote-alueille, on isoja kuntia, pieniä kuntia ja erilaisia resursseja, mahdollisuuksia, kapasiteettia toimia. Sama koskee myös urheilua. Urheilu on ammattimaistunut, kaupallistunut, mutta ei koko urheilu, vaan osa urheilusta. On pieniä lajeja, isoja lajeja. Uusia lajeja tulee lisää, miten niihin suhtaudutaan. Otetaan vaikka frisbee-golf, minkälaisia olosuhteita rakennetaan, kuka niitä tekee. Tämmöisiä kysymyksiä nousee esille jatkuvasti. Ja tämä selvitys ponnistaa oikeastaan halusta vähän selvittää sitä urheilun ja kunnan suhdetta. Ja vielä siitä näkökulmasta, että kun paljon puhutaan liikkumisesta ja liikunnasta, niin nyt tässä on keskitytty nimenomaan tähän organisoituun urheiluun, jolla tarkoitetaan siis nuorisourheilua. Meillä oli rajana siinä, että alle 12-vuotiaansa ei oteta tähän mukaan. Puhutaan silloin lasten liikunnasta ja urheilusta, mutta tässä niin kuin yli 12-vuotiaiden nuorisourheilua, sitten kilpaurheilua ja lopulta sitten ammattiurheilua ja huippu-urheilua. Eli tämmöinen osa-alue on erotettu tämän selvityksen kohteeksi erotuksena siitä liikunnasta, jota voidaan myös tehdä organisoidusti ja harrastaa vaikka urheiluseuroissa. Ja sitten ihan siitä liikkumisesta, koko väestön arkiliikunnasta ja liikkeelle saamisesta. Niin tämä selvitys keskittyy tähän organisoituun urheiluun. Ja mitä me on tehty? Me tehtiin kysely Suomen yli 10 000 asukkaan kunnille, jotka on Manner-Suomessa, niitä on 309, niitä on Manner-Suomen kuntaa, ja näitä yli 10 000 asukkaan kuntia on noin 196 tarkasti sanoen, ja tähän kyselyyn, jossa siis kysyttiin niiltä kunnilta niitä tukimuotoja ja sitä suhdetta siihen urheiluun, niin vastasi tasan puolet niistä kuntaotoksesta. Sitten tehtiin erilaisia haastatteluja, tarkennettiin tietoja kuntien viranhaltijoille, luottamusjohtajille ja seurajohtajille.
Analysoitiin myös kuntien kuntastrategioita, miten urheilu näkyy niissä kuntastrategioissa. Ja sitten kerättiin myös vähän semmoista numerotietoa, miten ne kunnat on tukenut sitä urheilua tukieuroista ja päätöksistä. Tämä viimeinen data on aika reikästä ja siitä ei hirveän paljon johtopäätöksiä voida tehdä. Ne kuntien tietoja on kyllä netissä, mutta ne on siellä vähän haastavasti löydettävissä ja osa on salaisiksi julistettuja. Jos nyt vähän tuosta kyselystä, niin siihen ensinnäkin vastasi tosiaan puolet noista kunnista. Mielenkiintoista, että vastaajista 54% oli naispuolisia työntekijöitä, kun lähetettiin liikuntatoimen vastaavalle henkilölle, eli joko liikuntajohtaja tai sitten joku päällikkö, joka voi olla yhdistelmäverissä, vaikka vapaa-aikapäällikkö. Niin näistä henkilöistä 54% oli naisia ja 46% miehiä. Ja noin 1/4 oli näitä liikuntatoimen johtajia tai johtajia, ja sitten päälliköitä oli lähes puolet, ja loput oli sitten muita koordinaattoreita tai muuten siellä liikuntatoimessa työskenteleviä henkilöitä. Mennään sitten tähän tulososioon. Vaikka meidän tarkoitus ei ollut kysyä ja tehdä taloudellista selvitystä, niin kumminkin laskettiin ja vähän arvioitiin sitä, että mikä se kokonaispotti kunnilta tähän organisoituun urheiluun voisi olla, ja päädyimme tämmöiseen haarukkaan kuin 300–450 miljoonaa euroa vuodessa kunnilta tukea tähän yli 12-vuotiaiden organisoituun urheiluun. Ja kun se koko potti on yli miljardi, niin tämä jollakin tavalla suhteuttaa siitä, että noin 1/3, vajaa puolet, siitä tulee tämän urheilun tukemiseen. Ja niin kuin tuossa sanotaan, niin tämä on vähän niin kuin sivistynyt arvaus, että tämä vaatii kyllä vielä lisäselvityksiä ja tarkempaa laskemista, että nyt tässä käytettiin aika raakoja yleistyksiä. Suurin osa tästä summastahan on näkymätöntä tukea, eli se tulee niin kuin välillisenä tukena, näkyy ilmaisina tai subventoinut vuoroina kuntien omistamiin urheilupaikkoihin ja muunlaisina apuna, eli sitä tulee noin 80%, ja noin 20%, eli silloin puhutaan noin 60–80 miljoonasta eurosta, näkyy suoraan urheilutoimijoiden rahallisena tai taloudellisena avustuksena. Sen verran näiden kuntien vastauksista, että nämä isot kaupungit niin näyttivät tukevan hieman enemmän kuin keskisuuret kunnat, kaupungit. Eli keskisuurella tarkoitetaan nyt 10–50 000 asukkaan kuntaa ja suurella yli 50 000 asukkaan kuntaa. Niin tuki oli hieman isompaa niissä suurissa kuin keskisuurissa kunnissa, mikä näkyy myös sillä tavalla, että tämmöiset kilpa- ja huippu-urheiluun keskittyvät organisaatiot, niin niitä oli paljon enemmän näissä isommissa kunnissa. On sitten kysymys yritysseuroista, urheiluakatemioista tai jollakin tavalla tähän urheiluvalmennuksen tukemiseen erikoistuneista tahoista, niin niitä oli enemmän näissä isommissa kaupungeissa. Ja tässä on oikeastaan tiivistelmä siitä, että tässä on 2 esimerkkikuntaa, Oulu ja Kontiolahti, eri kokoiset, mutta kuntien tuki urheilulle kohdentuu 4 osa-alueeseen, eli olosuhteisiin, tapahtumiin, toimijoihin, tarkoittaa urheiluseuroja ja muita organisaatioita sekä urheilijoiden joukkueisiin. Ja nuolen paksuus viittaa siihen, kuinka paljon se niin kuin summana on, eli ohuin viivaan puhutaan 10 000, keskikokoinen 100 000 ja sitten paksu viiva lähinnä tuolla Oulun puolella on jo miljoonia. Eli olosuhteisiin kunta laittaa rakentamiseen, ylläpitoon, subventioihin miljoonia euroja, kun taas sitten urheilijan joukkuetuki puhutaan ehkä niin kuin 100 000 tai jossain harvoissa tapauksissa, tai anteeksi 10 000 jossain harvoissa tapauksissa 100 000. Ja sitten noissa kunnissa näkyy, että se tukea tulee montaa kautta, eli ei pelkästään sitä liikuntatoimesta, vaan isoja rakentamispäätökset tehdään kuntaorganisaatiossa muualla, joko valtuustossa tai hallituksessa. Myös tämmöiset viestintätapahtumayksiköt osallistuu tapahtumien tukemiseen aika monessa tapauksessa. Ja Kontiolahden yläpuolella näkyy tuo maakunnallinen yhteistyö, eli siellä iso ampumahiihto tapahtuma ja niiden organisointiin ja hakemiseen tehdään maakunnallista yhteistyötä ja myös Joensuun kanssa hyvin vahvasti. Näistä olosuhteista noin vajaa 2/3 kunnista on ollut rahoittamassa viimeisen 3 vuoden aikana näitä organisoidun urheilun olosuhteita
Siinä oli vielä asettu raja, että yli 50 000 euron olosuhteita. Ja jos katsotaan noita lajeja, ketkä on saanut eniten tukea, niin se löytyy totta kai ehkä eniten harrastutummat lajit, jalkapallo, jääkiekko, muut palloilulajit. Sitten siellä on uinti, jonka olosuhteet aina maksaa varmasti, yleisurheilu, myös hiihtolajit mukana tässä tarkastuksessa. Et käytännössä ehkä sillä tavalla voisi sanoa, että ne harrastetummat lajit, jos katsoo sukupuolijakaumaa, niin tästä ehkä niin kuin tämmöinen miehinen harrastaminen, poikien harrastaminen nousee esiin. Eli tästä listasta puuttuu voimistelua, cheerleadingia, jotka sitten toimii osittain myös aika paljon omissa olosuhteissa, niin kuin toki toimivat nämä isot lajit myös isommissa kaupungeissa ja varsinkin Etelä-Suomessa tällä hetkellä. Seuraavana on sitten se tuki urheilijoille, ja niin kuin nähdään tuossa nyt on siinä on mustalla se kaikki kuntien vastaus, jos on tuossa kannattaa, että 4/5 kunnasta myöntää urheilijoille stipendiä ja palkkioita, ja 2/3 tekee yhteistyö- ja markkinointisopimuksia, ja isoissa kaupungeissa on 73%, eli 3/4 kunnasta hyödyntää urheilijoita siinä brändäyksessä ja oman kaupungin edistämisessä ja tukee urheilijoita sillä tavalla. Näitä kortteja ja muita avustuksia myönnetään myös aika paljon, eli lähes voi sanoa, että melkein jokainen kunta palkitsee urheilijoita, valmentajia, jollakin tavalla erilaisia liikkujia. Kunnilla on erilaisia strategioita siihen. Voi olla ihan, että palkitaan ihan mistä lajista tahansa, tai sitten voi olla hyvinkin luokiteltuja, on olympialajit, on joukkuelajit, on nuori urheilija, on senioriurheilija, on tulevaisuuden toivo, että hyvin erilaisia versioita on kunnilla näissä palkitsemisissa, mutta se mikä tuossa on ehkä merkittävä, niin on tuon yhteistyö- ja markkinointisopimukset, jotka yleensä on hieman isompia, ja siihen liittyy sitten vuorovaikutusta ja monennäköistä toimintaa molemmin puolin. Porissa eräs menestynyt urheilija on urheilulähettiläänä kunnalle. Ja sitten se oikeastaan se kaikista totutuin urheilumuoto, eli kuntien tukimuodot ry, eli yhdistysmuotoisille seuroille, ja näitä ensinnäkin oli keskimäärin 8 näissä kyselyn vastanneissa kunnassa käytössä, eli hyvinkin kirjava ja kattava on se tukimuodot, että se ei ole pelkästään se yleisavustus vuosittain, on kohdennettuja avustuksia, ja tietenkin se kaikista yleisin on tämä subventio tilojen käytöstä. Myönnetään tukia yksittäisiin otteluun tai kilpailutapahtumiin, tai sitten erilaisiin kohdeavustuksiin, koulutuksiin, valmentajan palkkaukseen. Kartta-avustukset on yksi suunnistukseen liittyvä asia, on yksi hyvin monen. Onpa esimerkiksi maalikamera-avustustakin tai maalikameran käyttöäkin on joissakin kunnissa. Ostopalvelusopimuksia, markkinointiavustuksia toteutetaan myös seurojen kanssa. Ja sitten se on jossakin harvinaisessa tilaisuudessa seurat operoi jotakin kioskia tai ylläpitää vaikka avantouintipaikkaa tai muuta. Mutta kirjo on merkittävä täällä. No sitten vähän vastaava kuin oli olosuhteiden käytössä, että miten lajit on yhteydessä kuntaan ja mitä kautta se tietot oikeastaan tulee, että mitkä on niitä aktiivisempia lajeja. Niin tämä lista on hyvin samankaltainen kuin mikä oli esittiin aikaisemmin, mutta täällä nyt on mukana jo voimistelu. Se on vähän laajempi lista että tämä on ehkä niin kuin, siellä on myös frisbee golf uutena lajina mukana. Muuten näyttää hyvin samalta, että siellä on jääkiekko, jalkapallo, sisäpalloilut, yksilölaista, hiihto, yleisurheilu, uinti mukana, mutta että ne aktiivisimmat lajit. Ja iso kysymys varmaan onkin sitten, että pystytäänkö kunnassa, miten kohdataan tämä lajien moninaisuus ja erityisyys, onko se niin, että kovin ääni voittaa aina, onko tahoja, vaikka esimerkiksi urheiluakatemia, joka pystyy sitä ääntä ja yhteistä tahtotilaa tuomaan esiin. Siinä oli oikeastaan tulokset niistä tukimuodoista ja sitten lyhyesti vielä tästä urheilu osana sitä kunnan brändiä, profiilia, suunnitelmaa, kuntastrategioita, eli on olemassa muutakin kuin se pelkkä virallinen kunta, joka toteuttaa ja tuottaa palveluja tai tehtäviä, mitä sille annetaan. Se on ihmisten kunta, se on siellä se brändätty kunta, se on se, jossa ihmiset haluaa viihtyä ja tehdä ja siellä on muitakin toteutetaan kuin pelkkiä ylhäältäpäin annettuja tehtäviä. Niin liikuntatoimen johtajilta tai siltä liikuntatoimen vastaajilta kysyttiin, että minkälaisena liikunta- tai urheilukuntana nämä kunta haluaisi profiloitua. Ja tässä on eroteltu tässä kuviossa keskisuuret kunnat vasemmalla ja suuret kunnat oikealla.
jos lähdetään liikkeelle niistä keskisuurista kunnista, niin siellä hyvin suurin osa vastaajista näki vahvasti, että lapset, lähiliikunta, seurat, olosuhteet on se, mihin kannattaa panostaa, ja sitten tämmöiseen kokonaisvaltaiseen liikkumiseen ja urheilun olevana kuntana. Ja vähemmälle jäivät sitten nämä muut osa-alueet. Ja jos katsotaan tuota oikeanpuolista kuvaa, nämä isot kunnat, niin siellä sitten aktiivinen urheilutapahtumakunta ja menestyvä urheilukunta nousee vahvemmin esiin. Ja samoin myös tuo alinkohta, että tietyn vahvan lajin tai muutamien lajien kuntana, niin se luonnollisesti näissä isoissa kunnissa, jossa muuten keskimäärin oli 185 urheiluseuraa, mitä kunta tuki, kun se urheiluseuраmäärä oli alle 50 sitten näissä keskisuurissa kunnissa, että siinä oli merkittävä ero tässä kansalaistoiminnan laajuudessa. Niin tuolla pienissä kunnissa sillä, että ei nähdä, että nähdään vähän, että no jos ne ei käy, niin sitten ollaan yhden lajin kunta tai muutaman lajin kunta, mutta isot kunnat eivät missään tapauksessa halua sillä tavalla keskittyä yhteen tai muutaman lajiin, ja se ei varmaan olisi mitenkään mahdollistakaan, mutta siinä on aika selkeät erot. Miten se tahtotila sitten, tämä urheilu tai organisoitu urheilu näkyy kuntastrategioissa, eli nykyään kunnat tekee kuntastrategian, joka on se päästrategia, ja sen alapuolella voi olla sitten erilaisia ohjelmia, kuten nykyään tehdään esimerkiksi liikkumisohjelmia. Niin täällä se organisoidun urheilun rooli on aika vähäinen. Niin kuin tuosta nähdään, niin siellä oli keskisuurissa kunnissa 2 kuntaa ja suurissa kunnissa 6 kuntaa, jossa selkeästi tämä urheilu on osa sitä kunnan kuntastrategiaa. Eli nyt vaikka esimerkkinä tämä Jyväskylä liikuntapääkaupunki, niin siellä niitä mainintoja on myös urheilusta monta. Et se ei ole pelkästään yhtenä, että siellä on tuemme urheiluseuraa tai jotain muuta vastaavaa. Niin tässä on varmaan semmoinen urheilulla semmoinen peilin katsomisen paikka, että miten näihin myös pystytään vaikuttamaan, että urheilu näkyy myös paremmin siellä kuntastrategiassa, eikä pelkästään siellä alastrategioissa tai liikkumisohjelmissa yhtenä mainintana. Ja oikealla olevassa kuviossa on lopuksi vielä sitten tämä moninaisuus sillä kuntaorganisaatiossa, että ketkä osallistuu siihen päätöksentekoon ja asioiden valmisteluun, jos organisoidun urheilun asioita käsitellään kunnassa. Niin siellä ylempänä on liikuntatoimi ja kunnan hallitus, ja niin kuin nähdään, niin se on yli 80% on sinisellä, on sitten tumman tai vaalean sinisellä, niin ne on erittäin merkittäviä. Sitten tulee lautakunta, kunnanvaltuusto, kunnanjohtaja, toimialajohtajat, varsinkin isommissa kunnissa ja kaupungeissa. Myös tekninen toimi nousee esiin. Ja sitten tuolla vähän alempana konsernihallintokin saa 1/3 kannatuksen. Eli tietyllä tavalla se viesti siitä, että se organisoitu urheilu ei ole pelkästään se liikuntatoimen asia, vaan se on laajempi asia siinä kunnassa. No lopuksi, tuossa on toi meidän raportin kansia, se löytyy Kihun sivulta ja Kihun tietokannoista, ja tätä hanketta rahoitti Suomen liikunnan ammattilaiset ja opetus- ja kulttuuriministeriö. Ja sen jälkeen ihmetellään vähän näitä tulkintoja, että mitä tästä nyt voitaisiin sitten tulkita. Kunnat on viime vuosina panostanut todella paljon rakentamiseen, eli investointimenot oli vuonna 2023 360 miljoonaa kunnissa liikuntapaikkarakentamiseen. Ollaan saatu parempia olosuhteita. Nykyään halutaan, että olosuhteet on lajeille, ja tietenkin jos mennään niin kuin ammattimaiseen urheiluun, niin halutaan, että se olosuhde palvelee myös niitä katsojia, eli se tulee uusia vaatimuksia. Ne kasvattaa kustannuksia. Nyt kun oli energiakriisi, aika moni kunta joutuu ottamaan kantaa siihen, miten pelastetaan kunnan jäähalli. No, yleensä kunta tukee sitä. Otetaanko se tuki pois sitten muusta avustamisesta? Tässä voi olla semmoinen tietyllä tavalla negatiivinenkin kierre mahdollinen. Varmasti se näyttäytyy ehkä urheiluseuroille monesti, että se yleisavustus pysyy samana tai vähän pienenee, kun toiminta laajenee. Eli sillä yleisavustuksella ei pystytä niinkään reagoimaan siihen hyvään toiminnan kasvuun. Ja se toiminnan kasvu tulee sitten niin kuin muuta kautta, että seuran täytyy olla hereillä myös siihen kunnan suuntaan hyvin, että tunnistaa ne eri tukimahdollisuudet. Kyllä näyttää siltä, että kunta itsessään on hyvinkin hereillä ja on niin kuin reagoi näihin erilaisiin muutoksiin. Toisena kohtana tuossa on lastenurheilua kaikkialla, huippu-urheilua suuremmissa kunnissa. Eli nämä keskisuuret kunnat selkeästi haluaa profiloitua siihen, että he on tietyllä tavalla urheilussa kasvattajakuntia. Toki sinne löytyy luonnollisia paikkoja Pesäpallo Sotkamossa, Vimpelissä,
Kontiolahden ampumahiihto, että voidaan siinä niin kuin yhdessä muutamassa lajissa olla niin kuin vaikka huippuolosuhteiden tarjoa, tai sitten meillä on urheiluopistoja pienelläkin paikkakunnilla, mutta muuten näyttää siltä, että tähän urheiluun ja huippu-urheiluun ja ammattilaisurheiluun liittyviä organisaatioita muodostuu ennen kaikkea näihin suurempiin kaupunkeihin. Puhutaan silloin oppilaitoksista, urheilulukioista ja urheiluakatemioista. Ne muodostuu näihin suurempiin kaupunkeihin ja niitä tuetaan isommissa kaupungeissa, mikä ennen kaikkea ammattiurheilussa on aika oletettavaa, että ne siirtyy sinne, missä on markkinoita. Kolmantena kohtana urheiluasemat kuntaorganisaatiossa. Tällä viittaa juuri siihen, että se urheilu ei ole enää pelkästään siellä liikuntatoimen asia. Tässä selvityksessä kävi ilmi, että ainakin muutama kunta tällä hetkellä miettii sitä, että se organisoitu urheilu, huippu-urheilu siirtyisi sieltä liikuntatoimesta esimerkiksi kunnanhallituksen alle. Tai ehkä kunnanhallitus on juuri se, että se nähdään niin kuin enemmän bränditekijänä kuin ehkä sen perustason toiminnan tukemisessa. Ja tämä viimeinen asia liittyy myös tähän, eli tietyllä tavalla urheilu näyttää olevan vähän liikkeessä, ennen kaikkea se huippu-urheilu siitä, eli että on olemassa virallinen kunta, joka hoitaa kuntalaisten hyvinvointia, pyrkii saamaan kuntalaiset liikkumaan. Ja sitten on tämä kuntamarkkinoilla brändätty kunta, johon liittyy vetovoima, pitovoima, ja siinä urheilulla, ennen kaikkea huippu-urheilulla, huippu-urheilijoilla on sen näkyvyyden ja vetovoiman suhteen niin paljonkin annettavaa. Tämmöiset oli tarinat tällä kertaa, ja niin kuin sanottu, niin julkaisu löytyy Kihun sivuilta.